jes, se on moro. Ja kuten otsikosta jo näittekin, niin tällä kertaa tehdään Myyrimiespiimi. Tämä on tämmöinen ruotsalaisten keksimä. Yllättäen varmaan merillä tapahtunut ensimmäisen kerran tämän ruoan tekeminen. Mikä on tämmöinen niin yhden padan ihme. Sen takia se on varmaan just laivojen kapuisissa ollut hyvin suosittu, koska siihen ei tarvita yksi pata kaikki sinne ja pata uuniin. Eli siinä on huimasti hyötyä noin niin tilankäytön kannalta. Ja se pihvi-sanahan tässä ei siis pihvilihaa käytetä, vaan paistilihaa. Ja se pihvi-sanahan tulee varmasti juuri siitä, että nämä lihat palotellaan pihvin muotoon. Tämä on sisäpaistia. Ei tämä ollutko joku 16 euroa kilo. Kohtuu edullista. Mä leikkasin nämä tällaisiksi ohuiksi siivuiksi. Kypsyy nopeasti. Joskin tämä on kyllä 2 tuntia uunissa, ettei tämä mikään nopea ruoka ole. Mutta näitä voisi hakata pikkasen nuijiin, mureuttaa näitä, mutta ei tarvi. Tämä on tosiaan niin kauan uunissa, että kyllä ensin siellä pehmenee aivan varmasti. Sisäpaistia, todella hyvä. Mä laitoin vähän suolaa ja pippuria valmiiksi tuohon. Nämä paistetaan kauniin ruskeaksi pannulla. Eli ei tämä mikään yhden padan ihme ole, koska pitäähän nämä perhana paistaa. Sitä en tiedä, onko tämä alkuperäinen ruoka sillä, että ne on tosiaan tehty vain yhdessä padassa ilman mitään paistihommia. Tai voi ne padassakin paistaa. Mitä mä lässytän tässä? Otetaan vähän kalja. Paistetaan siis ohuet siivut kauniin ruskeaksi. Sen jälkeen ladotaan vuokaan ensin perunaa, lihaa, kasviksia, perunaa, lihaa, kasviksia. Ja lihaliemen kaverina mä käytän tummaa olutta. Nyt tässä sattuu olemaan auran tummaa. Mä olen tuolla velkoakin, mutta jotain tummaa olutta saa semmoista oikein mehevää makua siihen valmiiseen settiin sitten. Älkää nyt kuitenkaan koffiporteria sen heittäkään, on hirveätä kuraa. No, mielipide. Ei kai siinä. Laitetaan lihat pannulle käristymään ja aletaan tekemään. Hyvä settiä tulossa. Joo, mikään monimutkainen ruokahan tämä ei ole. Että alkuperäisessä ohjeessa ei tarvitse kyllä porkkana eikä mikään muu kuulla joukkoon. Että siinähän on vaan perunaa, sipulia ja lihaa sekä totta kai lihaliemi. Mutta mikä, että kyllähän nyt porkkanakin sopii ja antaa sen nyt sinne pikkasen enemmän fiilistä. Mutta jos te nyt haluatte vältellä vitamiineja, hankkia keripukkia sun muuta, niin jättäkää porkkanat sun muut pois. Kyllä se taatusti maistuu ilmankin. Liha leikataan aina lihassyitä vasten, jolloin palat pysyvät koossa. Paistinahan tässä kelpaa mikä tahansa paisti, että sisäpaistia tai ulkopaistia, paahtopaistia, kulmapaistia, kaikki nämä siihen käy. Että tietenkin mitä parempaa lihaa hommatta, niin sen parempihan tästä tulee tietenkin. Eihän kukaan mitään jäysteitä halua tänne. Että sisäpaistia suosittelen kyllä aivan loistava, todella murakka. Nämähän voisi heittää pataan ilman käristystäkin, mutta sitten niistä tulee semmoisia ikävä harmaan näköisiä, että kyllä kannattaa vähän kärventää niitä. Ja totta kai kun voissa niitä kärvennetään, niin lisäähän se nyt perhana vielä herkullista makua näihin biitteihin. Joten pannulle vaan ennen kuin laitatte ne sinne pataan. Olisihan tänne kyllä voinut toisenkin sipulin laittaa, että tämä yksi sipuli oli sittenkin liian vähän, että laittakaa sinne 2 sipulia, tulee parempaa. Tumma olut toimii todella hyvin pataruokien kanssa, sitä kannattaa kyllä laittaa aina näin. Se tuo sellaista erinomaista täyteleistä makua pataruokiin, joten sitä kyllä kannattaa käyttää. Älkää nyt tietenkään liikaa käyttää. Ei tämä nyt oluelta tietenkään saa maistua tänäkään ruoka.
Kahden tunnin haudutuksen jälkeen mä nappasin tän uunista pois ja tsekkasin, että oho, täällähän on vielä nestettä vaikka kuinka paljon, mutta sitä ei pidä säikäyttää. Nimittäin seuraavana päivänä se neste oli jo hyvinkin imeytynyt ilmeisesti takaisin näihin lihoihin ja kasviksiin, että kyllä se sitä laskee se nestetasapaino. Se olisi siinä. Pitkän haudutuksen tulos, merimiespihvi. Maistetaan nyt ensimmäinen tuosta tuonne lihabiitti ja vähän porkkanaa kyytiin, katsotaan miltä maistuu. Että veikkaanpa, että tämä hautui tuommoista 2,5 tuntia, niin veikkaanpa, että aika mureita on. Kyllä, sulaa suussa niin sanotusti. Tämän kanssa toimii punaviini. Mä ajattelin kokeilla tämmöistä lampik-tyyppistä olutta. Tämä on belgialainen, tätä valmistetaan siis vain Belgiassa. Tämä on siitä jännä, että olut vierteeseen ei lisätä ollenkaan hiivaa, vaan tämä kypsennetään olutpanimon, onpa tiukka, olutpanimon ullakolla laajoissa, matalissa altaissa ja annetaan siellä kypsyä ihan mikrobien ja villihiivan yhdistelmällä. Ja valmistuote laitetaan sitten tammitynnyreihin, jossa se saa kypsyä semmoiset vuodesta 3 vuoteen. Tämä on maustettu kirsikalla, katsotaan. Väri on varmaan punertava. No kyllä. Näin. Maistetaan nyt sitten. Ei huono. Erinomainen. Ja tämän ruoan kanssa toimii aivan loistavasti. Kyllä. Jälleen kerran. Onnistunut setti. Pikkasen ehkä lisäisin tähän suolaa ja pippuria, mutta voi hyvänen aika. Ei muuta kuin padat uuniin ja syökää hyvin. Ryyppäämisen puolellehan tämäkin taas meni. Mitä mä lässytän tässä? Otetaan vähän kalja. Ah, yes. Se on moro.